Oikein loistava päivää juuri sinulle siellä arvon katselle. Tervetuloa Merkkarin pelailun, striimipelailun pariin. Niin. Tänään jatketaan Deadly Premonition ja suunnitelmissa olisi mennä Community Centeriin pitämään puhe. Ja jotta vaihtelu virkistäisi meitä mahdollisimman paljon, niin otetaan tällainen SUV-kuule. Tää taitaa olla kyllä ihan maastoauto. Yksi jakso vielä, onko tuo aurinko? Musta tuntuu, tämän pelin kanssa menee monesti siihen, että vois vielä yhden jakson vetää. Yksi mikä on sellainen tosi siisti yksityiskohta tässä pelissä on se, että tämä GPS on oikeasti toimiva. Se ei valitettavasti näytä sitä, missä sä olet. Rengas myös tulee tuolta lattiasta läpi, mutta se on toissijainen asia. Se ei näytä sitä, missä sä olet, mutta se liikkuu sen mukaan, missä sä meet. Mikä on siis aivan turha ominaisuus. Mutta siihen nähden, että se on tässä pelissä, niin se on mun mielestä siisti. Ja tässä maastoautossa se on helpompi seurata sitä, koska tuo GPS on lähempänä tuota tuulilasia. Ferris Bueller's Day Off, 1986, directed by John Hughes. Jusahilla on tollanen auto, tuonne avoauto. Se on kaupungin... Zach, you're not the most cheerful guy. Ketä se töyttää täällä? But you really do like those cheerful movies. We used to love those teenage movies back then, didn't we? Breakfast Club and Pretty in Pink, St. Elmo's Fire, and Fast Times at Ridgemont High. That last one was in 1982, directed by Amy Heckerling. Trolli GPS. That was an impressive film. You've got Sean Penn in the lead, with Jennifer Jason Leigh and Phoebe Cates. Not to mention Nicolas Cage and Forrest Whitaker were in it too. And the original book and the script were written by Cameron Crowe. How could that not be a great film? Do you remember, Zach? When that movie ended, the last words, the end, was from an arcade game. That's right, it was from Missile Command. That stuck in my head for a while. The memories. I feel like I have a lot of movies to catch up on. Let's just hope we can get to the end of this case soon. Then maybe we can catch up on a few. Give some thought about what movie you want to see next, Zach. Just kaikki tällainen mun mielestä niin kuin kakkosesta puuttuu. Siinäkin on sitä puhetta tai monologia, mutta... Se ei ole mun mielestä näin rikasta ja siistiä, mitä tässä. Nyt mä kerätään ottaa tää kortti, eikö kerätäkin? Mun mielestä tässä oli vähän joku sellainen haistakakka. Ei, kun sun piti ajaa tää reitti, eikö ollut? Niin se avaa ton portin, millä pääsee tonne portin. Eikö ookin? Voidaanko mä ajaa sitä tällä autolla, koska tää on sen verran hitaampi? Pitäisikö mä käy hakemaan poliisilaitokselta? Se olisi vielä vähän poliisilla. Tää vaan sen verran... Tää en tiedä, tää ehkä kääntyy mun mielestä paremmin. Mutta tää kiihtyy sen verran huonosti. Yhtä tarpeellinen kuin aamu aromipesä. Onko joku joskus syönyt aromipesällä valmistettua ruokaa? Ai mitä Mikko? Mikä se koki? No joo. Get out of car. Päällä sille hyvää ilta. Hyvää ilta. Miksi me päädytään aina aromi? Kaikki tiet johtavat Roomaan tai aromipesaan. Se ei voi tietää. Mä toivon, tässä on bensa. Tankki täynnä. Kakkosen luppaa heti. Joo, mä muistan, että siinä ei hirveän paljon. Tässä oikeasti on jopa sellainen, voiko sanoa narratiivi, mutta siis niin kuin jatkumo on ehkä se, mitä mä hain. Joo. Että näillä keskusteluilla on ihan selkeä jatkumo ja ne menee aika pitkälle eteenpäin, mutta joo, kakkosessa ne jotenkin kuoli saman tien ja rupesi luuppaan meidän väärään suuntaan, kun mekin. Ja ehkä mä hain ton kortin ekana, kun tuon tosta tolleen sopivasta. Tämähän on vaan tästä hakea tästä pihalta, automaatin edessä. Onkohan tässä joku vinkki tai joku sellainen ATM kuulla. Masterbladelle kanssa tervehdys. Vähän tekisi mieli, mutta ei tähän aikaan viite kyllä enää. Lily Ingram, eli tää on kaksosten äiti. Joo, mulla mennään Ingramia ja Grahami sekas. Grahamihan on tosiaan sen Annan. Eikö sulla Anna Graham, se uhri? Ja Ingram on SMG-ase. Max Payne's. Niin me tarvitaan... Tonne. Kato, toinen
joku kaupunkilainen NPC. Ei, nyt ei vielä pysty puhumaan, meillä on kisa menossa. Toki joo, varmaan ruokalämpimänä pysyn. Koska tää on poliisivaltio. That's why. Joo. Ja sit taas joku saattaa luulla, että tää on Amerikan idiot, tai oikeesti ei oo. Todisteeksi siitä, niin Sveri ei oo koskaan kuullutkaan sitä biisiä. Eikä ikinä kuullutkaan mistään. Mistään Green Daystä. Vaikka moni luulee. Ei mitään tekemistä sen kanssa. Siis mun mielestä tää on tosi rottaa näissä, että olette sitä menee oikealle, joo. Tää laittaa nuo läpeyttävät portit tohon risteykseen, mihin sun täytyy tulla vauhilla, ja sit sun olisi pitänyt jo kääntyä. Tää on vähän sellainen näästi huijari. Missä se on tuolla? Älä jää tolppaa. Ei oo sieltä vaan suoraan eteen vaan. Russian idiot. Vähän sellainen. Tosiaan Red Day. Russian idiot. Huikea bändi. Yks mun suosikeista. Olisiko nyt vasemmalla jopa? Mihin helvettiin? Se on nimenomaan tonne, mutta se on... Mistä välistä mun pitää mennä? Sieltä. Ei tässä mitään järkeä. Tässä mitään järkeä. Se mä tykkään vielä tosta, että ne ei oo saanut edes luuppaamaan tätä silleen niinku smoothisti. Vaan tää just kirjaimellisesti menee tolleen poikki, sit tulee tollanen parinkymmenyksen stoppi ja sitten lähtee alusta. Ei se viittin yrittää. Jopa minä onnistuin pelkällä. Miks se on tässä risteyksen oikealla puolella tuo merkki ja sit se käskee kuitenkin ajamaan suoraan? Hirveä tilanne, hirveä tilanne. Jopa minä sain Vegasilla mun 50-minuuttisen striimibiisin. Luuppaamaan, vaikka se on oikeesti 2 minuutin biisi. Ei jättää. Pääsikö me itseasiassa täältä? Vähän nyt on riskillä mennään, mutta mihin suuntaan meidän pitää mennä? No varmaan just tonne. Just sinne. Go, pillin päälle menoks. Naapureita vituttaa, kun poliiseja joskus aamuseiskalta. Aamuseiskalta pillit päällä. Pitkin korttelia. Driftailla. Jorkki taas siellä, FBI-agentti. Okei, mennäänkö tää suoraan vai vasemmalla? Suoraan, okei. Tuo on tosi ikävää tuo, kun semmonen rolla. Tää taisi olla viimeinen, kun se palaa parkkipaikalle. Yes. Huhhuh. Joo, muista, että tuo piti vissiin tehdä eka, niin selkeen pääsee tonne. Pääsee jostain tonne pihalle. Mä taas muista, onko se suora tie vai pitikö se kiertää? Se taisi olla, että se piti kiertää jostain täältä. No ei kyllä varmasti. Mut aina voi ottaa agentti Honoria sieltä. Oho. Noin, kiitos. $30. Ilmasta cash money. What the? No ihan täysin tuo sydämen sykettä laitan. Marvelous. Kiitos. Fuck. Some dollars. Täältä se menikin. Keith Ingram. Hän on kyllä niin vitun sympaattinen kaveri. Ja
Ja mun mielestä hukattu potentiaali, koska siis pallolle on tehty fysiikat, mutta sä et pysty heittämään sitä kuitenkin. Voiko ampua sitä? Ei sä et voi ampua, voit sä lyödä sitä. Wasted opportunity. Tuntuu, että naapurit myös arvostaa sitä, että joku FBI-agentti täällä juoksee kaduilla ja ampuu tota noin, siellä on puhelima. Me ottaa heti tallennuksen, kun saatiin tää hoidettu. Ampuu portteja paskaksi. Seitsemän 14. Tässä on vielä pari tuntia aikaa. Pari tuntia aikaa ennen kuin avautuu tuo tota noin, niin. Asuuko tässä lähellä ketään? Siis tuolla asuu jotain. Koska myös mikä puuttuu. Tuolla muuten on kortti. Mä voitaisiin se korttikin. Missä mun auto? Tuolla. Voidaan käydä yksi kortti tuolta, ja mikä kakkosesta myös puuttuu, mikä mun mielestä pitäisi olla jokaisessa videopelissä, on ikkunoista sisään tirkistäminen. Se on, se on mun mielestä ihan parasta. Kisu, älä mielellä laita tollasen. Älä mielellä laita tollasen. On vaan ihan turhaa chattispämmiä. Taas jos olisi moderaattoreita paikalla, niin ei tarvitsisi katsella, mutta eihän niitä koskaan tee mitään. Niin, mitä vittua nyt taas? No niin. Ihan tuollaista vähän turhaa chattispämmiä, vaan en mielellään arvosta tuollaista. Mä ois kattonut, mitä se sanoo. Tai mitä sen pitäisi se olla. Zach, is there something here that you want to check out? You need to be at the community center by 1500 today. Joo. Just think of talking in front of all those people. What do you think, Zach? Record player. Mä tykkään, kun tää aina stressaa, että hei, miksi sä tähän pysähyt? Meidän täytyy olla 1500. Kello 1500 meidän pitää olla tuolla community centerillä kello 7. Vähän voi kuumotella aina. Kerkeekö ajoissa? Yhen etiikka, koska kävit väärän aikaa hakemaan etiikkakurku. Heti räjähti chatti saman tien. Aistitti, että nyt ei ole moderaattori paikalla. Ajaa paremmin kuin Cole Phelps. Siis tässä oikein ei voi silleen niin kuin kolaroida. Ei kyllä mun mielestä älä noirassakaan. Se on aivan kolar-free. Kolar-free videopeli. Harvoin kolaroin siinä kyllä. Joskus saattaa asua, mutta tosi harvoin. Nyt mennään katsoa joku asunto, missä on siis niin kuin tollainen talonkuva. Eli siis nuo tuolla. Koska niissä asuu NPC. Kaikki talot on. Mun mielestä jokaiseen taloon pystyy ehkä lurkkaamaan sisällä. En ole varma, mutta nämä talot, missä on tällainen punainen niin kuin talonkuva ja tollainen punainen tuo kämppä itsessään, niin se tarkoittaa sitä, että siellä asuu joku. Ja sinne jossain vaiheessa pääsee. Kolari on paikkakunta. Kyllä, näinhän se. Ja se on myös tosi filosofinen. Jep, siitä ollaan vissiin kättä väännetty myös internetissä, että mikä on kolari. Sitten voi käydä toisen postilaatikosta hakemaan 10 milliset automaattiaseapanokset. Kuppinuudelipsykoosti. Otin 3 eri firman valmistajan kuppinuudelia. Nyt Jantsa, hei, pistä testiin, jos et ole aikaisemmin testannut, niin Nissin-nimisen firman, tai siis Nissinin, ei Nissan, eikä Nissen, vaan Nissin nuudelit. En mitään muita nuudeleita enää syö. About 90 senttiä pussi, että ne ei ole hirveän kalliita. 100 gramman pussi, eli ne on isompia, mitä perus mamanuudelit sun muut. Aivan vitun hyvin. Kato! Täällä on tyyppi. Suspect. Näkeekö se meitä, kun me. Mitä sillä on tuolla? Sillä on vaan evästä tuolla. Wow. Nissinin jakisopa 5/5. Monit kaikki tyyliin, niin kuin mitä kaupasta on saanut. Yksikään niistä ei ole huono. Kaikki on aivan vitun hyvin. Anteeksi kielenkäyttöön.
Runtime error! Ei! Why you do this? Ei! Velikaat, ripperin. Ei mennä kurkkiin ihmisten ikkunoista. Se on se juttu. Oikein paljon tervetuloa takaisin. Meillä kaatui peli kesken kaiken, mutta nyt ollaan täysin samassa pisteessä tekemässä täysin samoja asioita, mitä äsken. Mä kävin vielä stalkkaan tämän toisen talon. Näkyykö täältä mitään? Me tässä off-streamissa, tai kun pelasin, puhuttiin oudoista makumieltymyksistä, ja kävi ilmi, että mulla itsellä ei ole mitään outoja, vaan syön täysin niin kuin normaali ihminen syö. Mutta chatissa taas oli tosi paljon sellaisia todella fucked up makuyhdistelmiä, mitä mielelläni otat tässä esille ihan vaan sen takia, ettei kenenkään henkilöllisyys paljastu. Okei, onko täällä ketään? Ei näy täällä, joten makuuhuoneen ikkuna on saman tien. Lapsena tykkäsin sulatejuuston kieputtaa nakin ympärillä ja söin silleen. Ja toinen oli juustorullalle, tuli sitä ketsuppia. Mutta siis nuo on aika basic. Kyllä mä edelleen niin kuin tänä päivänä otan, jos mä vaikka satun leipää tekemään tai jotain. Satun leipää, ihan kun mä vittu muuta söisinkään kuin leipää. Niin. Eikö me päästä muihin ikkunoihin, mitä helvetti? Paskapi. FBI open up. Niin. Saatan tehdä silleen, että vaikka niin kuin pari piiltoa juustoa tai siivoa juustoa ja sitten käärin sen niin kuin leikkeelle ympärille. Kyllä se, niin kuin, ei ole yhtään outoa mun mielestä. Se on täysin normaali toimenpide. Eli meillä on nuo panokset ihan täynnä. Jos saan kasaan ton meinauksen, voisin vaikka laittaa PM-osoitetta huomioon. Joo, ei mitään. Jos haluaa, niin ilman muuta. Ja varmasti video teen, jos sun tulos. Siis mitä siellä? Pelkkä mikrojuusto oli hyvä. Joo, sitä kanssa joskus tuli. En oo muuten itse asiassa tainnut jälleen nyt heti tällainen, että kaveri teki en minä. Mut joo, just siis niinku pelkkää juustoa mikroon. Mutta tykkään tosi paljon kyllä edelleen, että jos vaikka tekee jotain lämpimiä leipiä ja sit siitä jää niinku lautaselle sitä juustoa siitä leivästä valuun, niin ihan se hirmu hyvää, mutta en ole täyttä lautasellista kyllä koskaan lämmittänyt. Mennään poliisilaitoksen eteen, me joutaan vissiin syödä kanaleipä tai jotain. Oho. Ja sit me joutaan polttaa tupakki. Saadaan aika kulumaan. Ketsuppia puuroon. Mä en tohon puurokeskusteluun lähde, koska mulla itellä on vähän sellaisia outoja puuroja välillä. En. Koitin Niilon kananmunajuustopuuroa. Ja siis mun mielestä se oli ihan jees. Se on niin kuin... Toki se niin kuin koostumus suussa, varsinkin se juusto- ja puuroyhdistelmä, niin se on vähän sellainen, ettei välttämättä siitä koostumuksesta tykkää. Mutta mun mielestä makuuna se on ihan ok. Ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Mä syön ton kananmun. Paljon mulla tuli nälkä, näin hirveän paljon. Mä syön ton donitsenkin. Kyllä mä syön sen juustonkin, kun mä kerta ostin sen juuston, niin syödään. Nice. Nyt me pärjätään. Ja nyt me otetaan yksi heavy red. Oliko se heavy red? Cigarette heavy. No se on punaisessa. Okay. Eli ysiltä avautuu poliisilaitos. Tämähän on myös asioita, mitä Kojima on varastanut. Niin. MGS-vitosessa polttamalla savuketta saa ajan kulumaan. Mutta Sveri teki sen Deadly Premonitionsissa aikoja ennen Kojimaa. Niin. Vähän vituttaa tollanen Kojima. Kojima, kun varastelee. Ja niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin Death Strandingissa, kun nimikin on melkein varastettu. Death Strandingissa, kun sä näet kummituksia, niin sun pitää painaa nappia, niin pelihahmo ei hengitä. Ja silloin kummitukset ei näe sua. Well, guess what? Kuka teki sen ensin? Saatana.
Joskus törmännyt ihmisen, joka laittoi suolakeksin päälle suolaa. Suolakeksissä on itsessään suolaa kyllä. Sehän on ihan sellainen. Vähän sellainen. Mutta hei, mulla ei ole kavereita ja nautin itse tässä. Leivon juustokakun piparipohjalla. Hyvää synttäri. Onko sun synttärit tänään? Herra jestas, hei, hyvää syntymäpäivää Lonetus. Jokainen chatissa laittaa hyvää syntymäpäivää Lonetus ja jokainen YouTube-kommentoija, joka tällä hetkellä katsoo tätä videoa, niin laittaa hyvää syntymäpäivää Lonetus. Oikein hyvä synttäri. Nyt me tarvitaan jostain ruokaa. Mullakin alkaa olla kyllä nälkä. Mä pusken keittiin. Thomas. Where's Thomas? Where is Thomas? Thomas was alone. Jos Thomas ei ole täällä, mä menen kattoon sitten tyypin. Mä en ymmärrä, miksi sulla on edelleen tuo lihasmies. Siinä on kukkia ja sitten siinä on lihasmies. Super random. Ei mitään järkeä. Ei mitään järkeä tällaisessa. Mitä muuten palkintoi tää on saanut? Ei näistä nyt nää lukee ollenkaan. Georgen tietokoneessa ei piuhaa. Sehän miettii, sen tietokone on hirveän hidas, mutta sitten loppupäivässä sinne se piuhoi kiinni. Missä kaikki on? Kun ysiltä pitäisi päästä tuota poliisilaitokselle, mutta täällä kukaan tekemässä ruokaa. Missä mä otan tallennuksen, koska tää peli saattaa kaatua koska tahansa. Langatonta sähköä. Ehkä Georgi oli ainut, kellä on langatonta sähköä. 27 ikä. Eihän se ole mitään kuulu. Se ei ole mitään. 5 vuotta vielä. Kato, mikä täällä. 5 vuotta. This person probably has nothing to do with the investigation. Eihän poliisilla yleensä ole mitään tekemistä minkä rikostutkinnan kanssa. Ei täällä ole ketään. Oliko farssi sittenkin? Onko ne vasta niinku tulossa tänne vai mitä helvettä? Koska me tarvitaan oikeasti ruokaa nyt. Niin, kato 5 vuotta vielä, niin oot meikäläisen iässä ja sit rupeaa huolettamaan, kun ei vieläkään ole mitään. Vieläkään ole mitään. Siis Jorkki on niin symppis tyyppi, että Jorkki käy putkassa nukkumassa hetken aikaa. Valmispinaatti ja kasviskeitto, he laitan monesti itse paistettua lihaa. 3 tuntia. Se on liikaa. Joten ei me nukuta sittenkään. Mä ajattelin, että me saatais... Voinko me täällä sellissä polttaa savukki? Mä vaan tupakoida tää. Kärkeekö sytyttäis? Mä otan kympiltä. Joo. Joo. Missä restart-nappula elää? Mä venaan sitä insert coinia sitten, kun tulee näkee sen päätösruudun. Mä lupaan, että mä ensi elämässä sit mä yritän. Tää on vaan tällaista, että sä niin kuin mukana roikkumista ja mä koitan selviytyä. Kattelen, kun muut menestyy. Mut sit seuraavassa elämässä, niin siinä mä koitan. Koitan itekin tehdä jotain. Se on lupaus. Mä lupasin tää itelle kanssa. Mut nyt me tarvitaan ihmisiä. Mä käyn ulkona nopeata ja tuun takas sisällä, niin mä toivon, että tää sillä väli latailista. Joo, nyt ei perisälle, kun Daamon lähti. Jos noin komea 5 vuoden eteenpäin olisi, en valittaisi äläpä. Älä, komia mies siellä. Jätin 33 heinäkuussa, eikä vieläkään tunnu aikuiselta. Siis mulla on ihan täysin sama kyllä. Mä monesti niinku kyseenalaistan myös niinku esim. Tätä harrastusta, mitä mä teen. Just tavallaan, että onko tää niinku nuorten juttu? Miksi mä teen tällaista? Mä oon kuitenkin yli 30, että pitäisikö mun tehdä niinku jotain aikuisten juttuja? Mutta siis faktahan on se, että sä teet niitä asioita, mitä sä nautit tehdä. Kato, Thomas on täällä. Nice. Nyt syödään. Mut joo, kyllä välillä tulee sellainen. Sit varsinkin kun on niinku... Hello? Agent York, do you want lunch today? I can throw something together. Heitä jotain yhteen. Niin, niin sit kun tavallaan niin kun näkee ihmisiä sun ympärillä, jotka on plus 30, ja ne on jotenkin tavallaan niin silleen, niin kun... Niin. Eihän ikinä saisi verrata itteensä muihin, mutta so, kato. What exactly do you want to talk to everyone about? This case goes deeper than you think. The town folk may have heard about the murder, but they don't understand it. It's a very dangerous situation.
and I need to warn them properly. I hope most of them are decent enough to come. No problem there. Emily has made all the arrangements. I've told everyone to gather around between 1500 and 1700. Great. Mun mielestä aika douchebagia laittaa 2 tunnin tällainen aikaa, että sillä välillä. Reminds me of a film I saw recently. A town is under attack by aliens. And so the mayor calls all citizens to the town hall to warn them. Now, overseeing this, the aliens attack the hall and wipe them all out together. Is that relevant, Agent York? The way they kill is fantastic. They used a combination of balloons and meat sauce for exploding heads. Those aliens start firing their death rays and heads start popping, like splat. Really quite something. Agent York, some of us are trying to eat here. I know, Emily, I'm one of them. Well, anyway, your cooking is the best. Thank you. No problem. No problem. Apua Mars hyökkää, eikö ollut elokuva, mistä puhun vai olenko ihan täysin väärässä? Vähän sanon fiilis. Otan nopeat rahat, katsotaan säätiedotusta. Rain in the morning and afternoon. We should be careful if we go outside. $22 siitä. Joo, ja siis on totta kai vanhempiakin ihmisiä, jotka tekee tätä ja, tai niin kuin yleensäkin pelailee ja kaikkea sen sellaista. Mutta se on vaan jotenkin sellainen hirveän helppo, kun näkee niin kuin samaikäisiä ihmisiä, jotka... En mä tiedä nyt välttämättä, siis en välttämättä tarkoita nyt sitä, mutta ovat niin paljon pidemmällä. Tai tavallaan se, että niin kun, he ovat tosi paljon niin kun aikuismaisempia. Myös ihan niin kun pukeutumiseltaankin. Sitten itsellä on joku pitun Stranger Things teepaita. Että tää on niin kun... Saatan. Kaikille mukavia, napsautun viimeisen rommia nukkumaan, kiitoksia. Ei mitään, siis kiva kun olit messissä ja tervetuloa kuulla, hei aina uudestaan. Paikka avoina täällä. Oikein hyvää yötä ja se on viikonloppu taas edessä. Ja tosiaan hyvää synttäriä vielä. Nautihan rommistasi. Nyt lähdetään sinne community centerille. Ottiko Jorkki sen pois se vai pukasko se vaan jotenkin? Mä katsoin just vähän sille sivusilmällä ohi. Kollia haluaa haleja samalla kun mä yritän syödä. Mä uskon, että se haluaa oikeesti vaan sun ruokaa. Joo. Keep telling yourself that. Se haluaa haleja samalla. Huomattiko smoothisti käänsin suomeksi, kun mä jäädyin. To the community center. Ilmeisesti sama juttu, että vertaa muihin liikaa harrastuksia. Toihan vetää hyvin tota peliä. Mä oon noin hyvin, oon huono. Siis, joo ja ei. En mä tavallaan niin kun, mä enempi peilaan. Mua ei sinänsä niinku kiinnosta se mun suoriutuminen asioista Mä en ikinä muista tätä, mikä se on. Tiedänpä, joo. Sä puhut Jaasista. That movie made me stay away from the beach for years. I was always afraid that a hand might come floating up. You know what I'm talking about, right? Yeah? It's Jaws. The underwater camera work, accompanied by that John Williams music. I'd never been that scared by a movie before. But the best thing about it is that it isn't just another panic movie. The mayor who won't close the beach even when there are so many victims. Chief Brody putting the citizens' lives above all else. Film gave a lot of time to the dispute and friction between them. It certainly had a lot of messages for a 2-hour film. That's probably another reason why one of my regrets in life is that I didn't see it at the movie theater. I guess I was still just a child back then. Details. Still, details. I wanted to taste that terror in real time. That reminds me, Zach. Did you know this one? Okay. Jaws also appears in another movie that was produced by Spielberg. Second Back to the Future. Niin, tekee se, se it was directed by Robert Zemeckis, who later made Forrest Gump. That's also a masterpiece, of course, but we'll discuss that another time. So, the scene where Jaws appears is right after Marty McFly goes 30 years into the future. He passes by a movie theater and is attacked by a holographic shark. Marty is shocked, of course, but looking closer, he sees the words Jaws Part 19. The director is credited as Steven Spielberg Jr. In reality, there were actually only 4 Jaws movies.
It was still a great joke. Onko vieläkään tullut enempää? Onko neljä edelleen? Paljonko niitä löytyy? 2015. We'll be there pretty soon. I wonder what life would be like by then, Zach. Vähän flippas tosta mutka yli. Mut siis hieno yksityiskohta, tuo kravaatti tippu meidän kasvoja tän kanssa. Slowmolle kiitoksia, hei toinen kuukausi Prime Rakkaus. Zach, kiitos, is kiitos. There something here that you want to check out? We need to be at the community center by 1500 today. Huudetaan vielä tässä tai jälkeen. Talking in front of all those people. Saadaan nää päätökseen. Otan siihen tallennuksen. It's going to get fun. Mä uskon, me mennään ihan vaan kuulkaas tuonne ovelle. Ovelle odottamaan. Pistetään savukkeeksi jälleen kerran. Pitää muuten ostaa myös lisää sitten savukkeita. Tää on muuten yksi kohtaus kans, missä saattaa tulla kaatuminen tässä pelissä. Se sairaalakohtaus on sellainen periaatteessa 100% crashi, mistä me nyt selvittiin, joten onko se 100%. Ja mun muistaakseni tää taitaa olla toinen, missä on tosi todennäköistä, että saattaa tulla iso kaatuminen. Ding, ding. Joo, Sharknado on tullut. Kyllä näitä muitakin kaikkea haijuttuja on tullut, mutta niin kuin ihan Jaws'iin. Mä en ole itse rehellisesti koskaan nähnyt alusta loppuun tappaa ja haita. Se tässä yksi kerta tuli TV:stä, mä silleen niin puoliläpällä rupesin katsomaan sitä, ja mä jouduin toteamaan, että se on aivan vitun hyvä elokuva. Mä en sitä loppuun asti silloinkaan nähnyt, kyllä tuli jotain. Mutta siis joo, se pitäisi katsoa. Se on aivan törkeä hyvän näköinen elokuva, ja tosi kuumottava elokuva edelleen. Jantsa, musta tuntuu, tässä on vähän sitä, koska tää pyörii 60 fps ja Xbox on 30. Niin. Tää pelimoottori oikein handlaa näitä kovia kurvia hirveän hyvin kyllä. Ja nää kaatumiset on tosi yleisiä PC:llä. Mut hei, sit taas. Zach, I haven't been on stage like this since elementary school. I'm not some tree in the wind this time either. That was a tough role. I was a piece of scenery. Bright red tree. Thank you all for coming today. Getting right down to business. Agent Morgan from the Federal Bureau of Investigations wishes to speak with you. Kiitos. Kiitos, kiitos. Good afternoon. Tykkäänkö näyttää koko kansalle? I'm Special Agent Francis York Morgan. Some of you are already aware by now of the tragic murder of Anna Graham. Truly a heinous, terrible crime. I've come to this town to solve the murder of this young, beautiful girl. And to bring the one responsible to justice. Ah, eikä minua vain. Unfortunately, incidents like these have a tendency to happen again. I asked to have you gathered here so I can share some advice in order to minimize the risk of further fatal incidents. Firstly, please, stay away from any dark, dangerous, isolated places. Those of you with children, especially of Anna's age, mä tykkään, kun tuo kuva on tuolla, missä näkyy, että on niin kuin auki revitty maahan. Secondly, avoid going out when it is raining. Now I've heard the folklore story of the raincoat killer. There is a chance that the murderer is mimicking the story. Women should also be especially careful. I would hate to see more victims. Se oli kuin korkkaras. Carol McLean. Bar owner and singer. Tämä laulu on kyllä. Tullaan kuulemaan se myöhemmin. Who's the fashionably late one? That's Carol, Thomas's sister. She owns a bar. Thomas's sister. Thomas on taas hirveän vaikea. Linnalla kanssa hyvää yötä. Hei, kiva kun olet messissä. Kukaan viikonloppu. So,
as I have said, avoid going outside when it is raining. Young women should be especially careful. Report anything or anyone suspicious immediately. The murderer will be caught and brought to justice. But you must all remain on guard until we do so. That's all I have to say. Thank you. Kiitos. Good speech. Tervetuloa Judy takaisin, missä sit ihan kaiken. Aivan kaiken. On peli käytännössä läpi jo, jos missä sit ihan kaiken. Meidän tutkimukset osoitti sen, että tuo George, se viiksimies, ja Emily, se nainen, ovat syyttömiä, joten me voidaan luottaa heihin. Ja nyt me kutsuttiin koko kylä kokoon, kasaan. Ja kerrottiin tästä Raincoat Killerista nyt kaikille, ja varsinkin naisille, kun naiset on uhreja. When paying for our sins, we must not frown. The loss of Anna was for that debt. When purple fog covers our town, we'll all wander in hell, I fret. So says Mr. Stewart. Harry Stewart, eli tuo mies pyörätuolissa, niin hän ei ikinä puhu mitään. Se aina kuiskii tälle tyypille jotain, ja sitten se heittää tosi runoja ilme. Sure knows how to steal thunder. Well then, Zach. Let's ask some questions before all these guys leave. Tämän kohtauksen jälkeen tämä peli tavallaan niin kuin avautuu tosissaan. Eli just tavallaan, että nyt tästä tulee niin kuin open world. Nyt sä pääset aika vapaasti tekemään asioita. Tähän mennessä on ollut vähän sellainen, että meet tänne ja teet tätä ja teet tota. Tässä skenessä nämä kyläläiset esitellään meille. Me päästään juttelemaan niille kaikille. Ja sen jälkeen meillä on vähän niin kuin here's your chance to avautuu tämä kaupunki. Tulee sivutehtävät ja kaikki sellaiset. Sivutehtävät ja kaikki sellaiset, mitä päästään tekemään. Vai mitä Thomas? Ja selkisi siis se, että murhaajan selässä on jälki, mikä on rauhanmerkki väärinpäin. Ja sen takia me käskettiin Georgen näyttää selkä meille, ja me käskettiin Emilin näyttää selkä meille. Kun Emili näytti selän, niin enkelit lauloivat, ja kaikki oli kaunista ja ihanaa. Kun Georgen näytti selän, niin se oli pelkästään vaan arpia. Ja hänen tarinansa taustat tulee myös esille myöhemmin, mutta aika traaginen setti kyllä. Mm. Agent York, your words really made me think about Anna's death again. How could one do such a terrible thing? I'm still in shock. Thomas, I forgot to ask. You don't have a tattoo on your back, do you? A tattoo? I do, actually. But why? Could you show it to me, please? What? Now? Here? Oh, God. Yes, please. That's Thomas oli murhaaja. This is vital for our investigation. Okay. If it's gonna help you any. Well, I'm wondering who G is now, but aside from that, did it tell you anything? It told me that you didn't kill Anna. Of course not. What are you saying? God, yeah. Who's the G? You ought to see that tattoo, Zach. A big heart with an arrow through it and love G in the center. I don't know when he got that done, but we've all been through the 80s. Näinpä. Jorkki on kyllä siis oikeasti yksi mun suosikki pelihahmo ikinä missään pelissä. Tämä on älyttömän hauska tyyppi. Vai mitä Emi? Oho! Quite a performance. Mysterious and very poetic. But I don't think many of your audience appreciated it. Mr. Francis York Moore. The purple fog appears with rain. Soiling and ruining our town. The evil does not drain. Find out why the town is soiled. Remove the source from which it boiled. Then and only then your case is solved. But for this to happen, to solve the crime, the proper must do the proper at the proper time.
It is not yet mine. That is, Mr. Stewart's time, not mine. But if you, Mr. York, find the right timing to chat with me, that is, with Mr. Stewart, may that be. Informative and fruitful, you will see. So says Mr. Stewart. So, Harry, you know something. But there's some reason why you can't tell me yet. Is that what you're trying to say? Cut the poetic rubbish, Harry, and tell us what you know. Niin. We can force you to talk, you know. Me voidaan pidättää sut. Mr. Francis York Morgan, pay close attention to the signs, the omens, and the premonitions. Premonition mainittu. Small they may be, they still are finds. Se on vaan niinku pelin nimi. And helpful to your investigations. So says Mr. Stewart. Thanks for the warning, Harry. But don't worry. Me and Zack, we know what we're doing. Mä tykkään, kun tää puhuu kaikille avoimesti tuosta Zackista, mutta sit se ei halua, että kukaan kysyy siitä lisää, koska se on kuitenkin se on henkilökohtainen asia. Se on se mielikuvituskaveri. Se ollaan me. Jos vähän pitää aina käskeä ottaa vaatteita pois, niin silloin tällä hahmolla. Ihan varma siis ensinnäkin, että tuo Harry ei kerennyt kuiskaan tota kaikkea pitkää rimpsua tolle tyypille tossa ajassa. Ja toinen, että tuo tyyppi ei olisi mitenkään voinut muistaa tota pitkää rimpsua. Agent York, are you finished asking questions yet? When you're done, let me know. We'll all get dinner. Okei. Okay. Elikkä, sit mennään juttelemaan. Ja tosiaan kuten sanoin, niin tää on aika riskialtis kohtaus myös pelin kaatumiselle. Sen, katsotaan, päästäänkö me läpi siitä. Ja tässä kaupungissa on aika värikästä väkeä. Tälleen niin kuin kaiken maan kulkija löytyy kyllä. On persoonia, jos jonkinlaisia. Anna was an airhead. What do you mean? Are you saying she was killed because she was an airhead? Or are you saying that she was an airhead for being killed? I'm sure she's still an airhead, even in heaven. She changed her hair every day. Goddamn airhead. If she lost a pound, she'd be ecstatic. Gain one, and she'd almost be in tears. She broke many, many plates every day at the diner, and she'd always have a smile on her face. Always having fun. Everyone looked at her and knew she was a cute, adorable, loving airhead. But they would be smiling right along with her. I wouldn't be surprised if the angel smiled with her too. What the? Isaac and Isaiah said that Anna was a fairy of the forest. A goddess. Voi vaan lähteä siitä. Voi vaan kun mitali pyöriä tuolla yhtäkkiä. Minun immersioni rikkoutui ihan täysin. God damn metal. Mä kerään sen. Siinä on pari tyyppiä. Täällä on kans tyyppi. Hello? Good evening, agent. Tää on Johnny Depp, Brian the Insomniac, Gravekeeper. Good evening, Mr. Brian, the Gravekeeper. Brian. Mr. Brian. Mr. Brian. I like the retro look. Auditioning for Little Grave on the Prairie? Anna. Oh, she was so beautiful. Too soon. Too soon to go to the grave. So sad. So sad. I totally agree. That's why I'm here. Looking for the one who did it. Were you close to her? Anna. Her smile. So warm. Anna. Blonde hair. So bright. Ilta on pitkällä, heikot käyvät nukkumaan, eli öitä. Juripukille hei, kiva, kun olet messissä. Kiva viikonloppu sinne kanssa. I'm not excited about the idea, but maybe we should at least check it out.
Jos tästä joskus tulisi elokuva, niin mä kästäisin kyllä Johnny Deppin tuohon rooliin. Ja musta tuntuu, että mä nyt vasta tajusin ton, että se heittää ton pieni talo preerialla läpää, mutta se oli niin pieni hauta preerialla. Nämä muistaakseni oli, mihin mulla on yleensä kaatunut, joten pidetään peukut pystyssä. So far good. Q. I'm FBI Special Agent Francis York Morgan. So Anna was killed, but why does that bring the FBI here? Quint Dunn, darts bar employee. I have an interest in murder cases involving young women. Well, you know, man, this might just be another case to you, but it means the death of a friend to me. I don't want you taking this lightly like it's just another case. I never take anything of this nature lightly, I assure you. I'm here to apprehend the perpetrator who did this. Yeah, because local enforcement can't shine their own boots, right? Good point. You can't always count on the police now, can you? But that doesn't mean you're going to capture the perpetrator yourself, Quint. How do you know my name? I memorize the name of every citizen before arriving in town. I also know about you and your significant other. You mean Becky? Don't underestimate the FBI. We know and see everything. We're watching. We're always watching. I'm sorry if I was a little harsh. I want to help, I do. Okay? Okay, Zach, I'll tell you how I knew his name. He's got a small Q on his hat. That was the only name beginning with Q that I could think of. He was even kind enough to tell us his girlfriend's name. I can read him like a book, Zach. Tätä on kyllä maestro tyyppi. Aivan randomilla heittää silleen. I know your tricks, Quint. Mut ei mullakaan tullut kyllä muuta kuulla alkavaa nimeä mieleen. You're York, right? I'm Richard Dunn, the owner of the darts bar, Sveri 65. Sveri 65. Edelleen tykkään siitä, että voi laittaa baari oman nimiseksi. How'd you like the town? Oh, it's great. Aside from the murder that happened here. Yep. I mean, murder just doesn't fit with a small town like ours. Well, Richard, I'll have to correct you on that. Crimes don't care about size. Big town, small town, just isn't a factor. I guess you're right. So, how did you know Anna? I've known her since she was a child. She was the same age as my son. You know, she always stood out, being pretty and all, just like her mother, Sally. What do you know about Sally? Well, I went all through school with her right here in town. I never thought our children would be the same age. I don't see her here today. Ah, well, see, she lost her husband, and this time it's her daughter. She's at home right now, trying to make peace with it all. You seem to know a lot. How long have you been in love with her? Hey, don't go there. That scar of yours tells me you got your hands full too, right? Let's not dive into personal matters. It'll be better for you and me. You're right, Richard. Collecting gossip won't help with the matter at hand. Jorkki vähän koitti sieltä. Vähän koitti kuule käydä hakemassa lisäinformaation. Kannattaa käydä Sveribaarissa Jukeboxilla. Mä muistan, että me oltais. Mä nyt en äkkiseltään muista, mitä siellä oli, mutta mä muistan, että me ollaan käyty siellä kyllä silloin aikana, kun pelattiin, ja se oli joku hauska juttu tai joku sellainen, mutta joo, käydään ehdottomasti. Agent York, you make any progress? Of course, plenty. But tell me, Usha, when is Anna's funeral? That's still undecided. Sally isn't really in any condition to do it right now. Her mother? I don't see her here. Anna was her sole reason for living, after her husband was deceased. Well, she's probably huddled up at home. And I should probably take some time to pay her a visit. Well, yes, you should. And I'd appreciate it if you could, too. But don't go too hard on her, okay? Selvä, eli siellä mennään jossain vaiheessa käymässä. Jossain vaiheessa käymässä. Oho, vähän voi jäädä jumiin siihen. Are you getting closer to catching the murderer? Hello again, Fiona. Good to see you here. Well, Dr. Johnson told me to be here. He said it would be important. Well, that was good advice. He may be young, but he seems like a wise man. Oh, and he's a very hard-working person, too. Everyone thinks he's some kind of weirdo, but I don't think so at all. People don't understand why he's in the autopsy room all day, but I do. He's doing research to make the world a better place in the future. You know, he already made a fortune in LA with his career. I did not know that.
tykkäänkö sun tuossa vieressä kuuntelemassa kaikkea? Oh, the doctor is a very rich man. He has a really big house. Kyllä mä uskoisin, tämä varmaan toimii ohjelma. Mitä pelaa hiirinäppiksellä? Amazing, Zack. Ja jos se ei, niin... Rich and young. A perfect combination. But you don't get that feeling from him at all, do you? He doesn't show it. That's one of the things I like best about him. Well, I could have been fooled if it weren't for you. Thanks for the valuable information, Fiona. Niin mun mielestä joku ainakin epävirallinen patch, eihän tähän mitään virallisia patcheja ole, mutta jollakin fanipatchilla sen sai ohjaimen kyllä toimima kans. Mut jo ite tota noin, hiirinäppiksellä kyllä palaa. So you're the FBI agent, are you? The general. Scrapyardille mennään tekemään hommia, koska sieltä me saadaan päivityksemme autoon. I'm the general. I fought for my country in the Vietnam War. A real-life war hero. So why are you living here? Soldier, this is my hometown. After a man returns from war, there's no place to go other than his hometown. Mm-hmm. Your little speech, you mentioned the raincoat killer. Was that a problem? You imbecile. The raincoat killer's no myth, not mere folklore. Not a fairy tale. It's based on actual events that happened in this town. It is. I'm interested. Can you tell me more about this? You kids today don't even know how to ask for something, right? Tämä nuoris on pilalla. Soldier, if you want to hear more, you come to my office. Terveys, hey. He literally exudes raw power, Zack. Despite the credibility issues, we should give him a visit. One thing, though. Calls himself a general, but isn't that a sergeant's uniform? What the? Tässä on roosteriolta. Vaikuttaisi kyllä mielenkiintoiselta, mitä välillisesti vilkuilla, mutta tässä on aina nihkeen näin vanhempia pelejä pelaamaan. Joo, ja siis varoituksen sanalla, että tämä on oikeasti niin kuin... Tämä on siinä määrin vaikea peli lähestyä, koska tämä on teknisesti tosi... Tämä näyttää nyt toimivan hirveän hyvin, mutta kaatuilee kyllä kovasti, ja saattaa tulla ihan sellaisia... Kohtia, missä ei siis pääse eteenpäin sen takia, koska se kaatuu todennäköisesti aina samassa kohtaa. Joten silloin joutuu ottaa vähän yhteen sopivuus eri tiloita ja niitä eri Windowsilla koittaa. Mikä se on? Niin. No, sieltä jostain, että se launchaa tavallaan sen niin kuin aikaisemmalla Windowsilla tai vastaavaa. Ja joskus toimii, joskus ei. Ja toki pelillisesti myös hyvin raakille, koska vanhempi peli kyseessä, mutta niin kun, jos sen kaiken sietää, niin tarina ja hahmot on kyllä niin kun 5/5 tässä. Kenraali Ylikessu sulle. Näin. Chilli-ilta, nice. Ei ole perse, I'm U.S. Special Agent Francis York Morgan. And you are? Olivia. Nick's wife? Tykkäät sen niin kuin Olivia Cormack. Anna worked at your husband's diner, right? Nick's wife. What kind of girl was she? Well, she was a very hard worker. A nice girl. Did you ever see her acting strange? Well, not really. But there was one thing. Well, you see, the diner closes when it rains. Many shops do that around here, as you might have heard. Anyway... Anna always seemed unfocused the day after it rained, and came in late, too. It was almost as if she used up all her energy the day before. Come to think of it, that was really strange. Did that legendary monster really kill her? It wasn't a monster. Just a criminal. Criminal I'm going to catch and bring to justice. Niin. York hoitaa, mitä hätä. Tavallaanhan tämä nyt vähän toista, tai tässä on idea se, että on tälleen niin kuin mennään, tutkitaan, jutellaan, ja sitten tulee tehtävä, missä me mennään jonnekin paikkaan, jotain tapahtuu, ja me joudutaan räiskiä siellä monstereita. Ja sitten se kaikki menee pois, ja sitten me taas jutellaan, ja sitten tulee hauskaa komiikkaa, ja dramaattisia hetkiä, ja sen sellaista. Mutta yleensä aina jossain vaiheessa tulee se, että se menee siihen perusräiskintään, mikä valitettavasti on tässä aika tylsää, mutta ne saa aika nopeata kyllä myös rushattua läpi, jos haluaa. Mutta muuten tämä maailma ja hahmot ja kaikki on kyllä ihan 5/5. I'm U.S. Special Agent Francis York Morgan. I presume you are the owner of the diner that Anna worked at? That's right. Nick Cormack, diner owner. Esim nyt kaatui.
Joo. Unlucky. Pistän paussille. Palataan kohta takaisin. Täällä taas. I'm U.S. Special Agent Francis York Morgan. I presume you are the owner of the diner that Anna worked at? That's right. I'd like to ask you a few questions about Anna Graham. Did you notice anything strange about her prior to the incident? Nick, are you hiding something? Niin, Nick. No, nothing. Piilotteletko sä jotain? You sure? I'm sorry, but I don't like repeating myself. Oho. Jorkin reaktio kaikkeena tollan. Lords of Shadow PC, eli käyttänyt PS3-ohjaan tänne vitun kuuteen, että tuli Xboxin symboli. Joo, ei, kyllä tuo. Joo. Se on aina hirveä tota. Mutta joo, mulla itsellä on se, että mä oon sen verran kuitenkin vielä uudehko Nintendo-pelaaja. Että niinku Switch on itsellä ainut sellainen, niinku, niin siis joo, Nessi joskus meillä löytyi, mutta ei hirveän paljon sillä sitten tullut kuitenkaan pelattua, että enempi Sega Mega Drivea tuli hakattua, mutta Switch niinku ensimmäinen sellainen niinku oikeasti, mitä on tullut pelattua, niin en ole vieläkään vaan kyllä oppinut tota näin, Facebook-toneiden paikkaa. Jos siellä tulee, niinku, onko siellä Y? Siellä on Y, X ja A ja B. Onko? Mun mielestä ehkä oli näin. Eikö se ole Zetaakin, jos ei ole Zetaa? Ei, lopettakaa. Noni, ihan tää, noni. Mut joo, en, paikat on erit, niin en osaa yhtä. Tuo on aina hirveä struggle. I'm FBI Special Agent Francis York Morgan. Please, call me York. Wesley, owner of the gun store called Panda Bear. Panda People Bear. Around here call me the gunsmith. The gunsmith. Wesley the gunsmith. Gun store owner. Was there something you want to ask me? How do you make a living running a gun store in a place like this? I'd be worried because there can't be that many customers. Worry gives a small thing a big shadow. I do gunsmith work in my shop, too. If you got the skills, the customers find you. All you need is a network. I hope so. Toolbox. Haluanko mennä sinne? Here's what I got. Sillä on submachine gun, ja sillä on panoksia, ja sillä on tikkari. Totta kai mun mielestä jokainen itseään kunnioittava ase kauppias myy tikkareita myös. Tompale, hei, kiitoksia. Kiitoksia tilauksesta. Tervetuloa pussipääperheeseen. Sori, meillä tosiaan alertit on poissa nyt näin nauhoitusta ajan, mutta käydään läpi niitä tuossa loppuun sitten. Kiitoksia paljon. Quite a selection here. No wonder people come from all around. Even today a customer paid me to go to Seattle for some help. Aina sormi. I just got back. Jorgin sormi pystyy. Well, I'll be sure to visit your store sometime. I'd like for you to take a look at my gun. Understood. Look forward to it. The shop will be open again tomorrow. Mutta joku näyttelijä, siis ei Wesley Snipes. 2000-2600. Vai se on ehkä Rodmanin silleen niin kevyesti. Häntä, Rodmanin ihan voi sanoa näyttelijäksi, koska on kuitenkin Demolition Manissa esimerkiksi. God damn Keith. Lopeta. You're Isaac and Isaiah's mother? Yes, I'm Lily. Lily Ingram, Keith's wife. Mä tykkään, kun naisilla ei ole silleen niin kuin mitään niin kuin I'm FBI Special Agent. Agent York, right? Niin kuin you are good. The handsome special agent. Kun henkilön ex-vaimo. The facial scar trademark. The way you introduce yourself. Everyone's talking about you. Well, I can't say much about the scar. But the way I introduce myself, Zach and I consider it a kind of ritual of sorts. Everyone has their own rituals. It's like always leaving the house left foot first. It's one of those things. You certainly are a funny one. Well, Naura. So, have you noticed anything strange or out of place recently? Well, Becky's been taking a couple of days off from work, but aside from that, I heard she was in shock after the murder. But you think there's something else? Well, I took the boys along to see her today. She's always so kind to them, and they love seeing her too. But she took in the boys and told me to wait outside. Something about a special secret between just the three of them. I just couldn't understand it. Now that's interesting. Thank you, Lily. Perhaps we should give Becky a visit tomorrow, Zach.
Kyllä, mennään käymään. Mutta siis kelakkaa, jos oikeasti tehdään vitun kiinni, lopeta. Lopeta. Lopeta heti. Jos teidän kaupungissa kanssa niin kuin jokaisesta asukkaasta olisi tuollainen keräilykortti. Keräilykorttisetti. Yeah! Hey there, FBI. I'm Keith Ingram. Keith Ingram, convenience store, FBI Special Agent Francis York Morgan. Please, call me York. That's what everyone always calls me. Okay, York. No problem, man. So, Keith, I hear you run the Milk Barn convenience store. That's right, man. Rock and roll! Do you sell raincoats there by any chance? Yeah, but nobody ever buys them, though. Anyone who wears one of them, I say, just ain't a rocker. But you know, that scar of yours. Now that scar rocks! This scar rocks? Now that's a new one. I'll drop by your store soon, and let's talk then. Yeah, cool, man! Rock on, FBI! Musta tuntuu, että mä en ehkä kävis ton tyypin kaupassa koskaan. Ei, kyllä mä kävisin ihan varmaan sympaattinen tyyppi, kyllä. Iltavuoro loppuu 10 minuutin kuluttua, sitten alkaa viikonloppu. Nice. Mä jätän jälleen kerran, I save the best for the last. Niin kuin aina tapoihin kuuluu. Kaikki tietää, Jim, kuka on kaikista paras. Thanks for your help in the forest. How are Isaac and Isaiah? They're fine. They really seem to love their grandpa. Well, I guess they do, son. I want to keep them away from the filth of the material world as much as I can. Their mother agrees, which is why she lets me take care of them so often. And that's why I want you to solve this case quickly and go home. Those rumors about that scar of yours do more damage than good around here. Miksi mä en ole kuullut mitään näistä huhuista? I guess I reek of the material world, don't I? I have to, in order to do my job. But I understand what you mean. I'd think the same if I was born in a place like this, Zack. Samperivitä. Fantomi, hei, kiitoksen 49 kuukautta nauhoitusten takia alertin paussilla, mutta olisi voinut otsikkoa laittaa kyllä kans. Iso kiitos, hei, arvostan suuresti. Herkunin toteaa mieleen. Hey, good looking. Nice speech. Ei, tää Rose. Ei, tää oli, no, okay, Gina, the Rose. Jack's wife. And you are? Oh, sorry, fine. I'm sorry, Gina. Hey. I'm married to Jack. He runs the gas station. Call me the Rose. No, I won't. You look pretty revealing. Oh, this old thing. You should see some of my other clothes. You? Oh, now you are cool. That scar really is a turn-on. You should come to my station. I'll give you a little extra service. That would be great. I can't believe how expensive gasoline is nowadays. Some extra service would be great. Now, about my current case. Do you have any information on Anna? Have you seen anything suspicious? Oh, I don't know. Talk to my hubby about the difficult stuff, okay? About the difficult stuff. This is getting us nowhere, Zack. Niin kuin mä aikaisemmin sanonut, siis mun mielestä kuka tahansa, että jokainen saa pukeutua ihan niin kuin haluaa ja olla juuri niin sinut itsensä kanssa kuin haluaa, mutta siinä, jos sulla on farkkusortsit ja tota, sä pidät niistä nappia auki, niin mun mielestä siinä vaan silleen niin kuin laatu paistaa. Tai joku sieltä paistaa kyllä. Mut joo, munkin tyylillä. I ain't got nothing to tell the cops. Jack the Raging Bull. Gasoline stand owner. What about the FBI? Shut up. I'm Jack. They call me Raging Bull. That's a manly nickname. If you want info, it'll cost you. I only talk to Ben Franklin. You know, first impressions are important. I can detain you for a few days, and maybe you'll become more fun to meet. Zack, this is a waste of time. Let's go. Mitä jos hän on murhaaja, sitten me pidetään vaan waste of time. Undertaker 2002. Kieltämättä vähän sama energia. Ei vielä paljasta sitä parasta, että ollaan pollyllä ja kamata tuosta mitalle. Best for the last.
Mr. Morgan, you're quite an impressive public speaker. Really? Thank you, Polly. You reminded me a little of a play I saw when I was younger. What kind of play? I'm talking about back when this place was still called the Mercury Theater. When I was young, I used to come here often with my husband. God rest his soul. We'd come on the weekend to see the latest play. He'd always pretend to be uninterested, but I could tell he was excited inside. He was just one of those kind of guys, really, thinking about it now. Really, Polly? So what's your favorite play? Oh, well, I like so many. There was one in particular, but I can't recall the name anymore. Oh, it was a very famous one, too. Something by Shakespeare? No, nothing. One more bell that doesn't ring anymore. I've always been forgetful about the plays we used to see anyway. Oh, and my husband would get angry at me for forgetting what we saw. He'd go on for hours retelling what the play was about. His eyes were so sparkling, like a happy young boy. I see. So, what's your favorite play? Oh, I almost forgot, Mr. Morgan. We're going to have another guest soon. Oh. I have to get back and get things ready. Sorry for having to hurry away. I'll see you back at the hotel. Lähtikö raketti? Zack, I think she could embarrass the toughest of the FBI's interrogators. She successfully avoided answering my question, Zack. Amazing. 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 Ei ole tietä. Ei ole tietä. Päättillä pystyy niin sit kun sä meet sinne tankkaamaan autoa huoltoasemalle, niin siellä joko tulee tuo Naikkonen, tai sitten tulee tuo Raging Bull, ja silloin kun tulee Raging Bull, niin se pystyt antaa sille sataseen, jos ne kertoo sulle jotain juttua. Tästäkin pelistä tehdään remake. Ei, tästä ei ole tulossa remake. Ei mun mielestä, ei ole tulossa. Kakkonen käännetään PClle, mutta, ja tää on tosiaan se Director's Cut, joka ei missään nimessä mikään remake ole, mutta. Musta tuntuu, että kaikki on nyt katsottu paitsi. Mä menen tallentaa, niin kun tapahtuu mitään. Tää toimii vielä, mä en halua tehdä tätä uudestaan. Vauhdikas vanhus, kyllä, kieltämättä. Ja Raging Bull oli just sylkemässä tuossa vieressä. Kuuluvan tuon. Okei. Okay. Oh my! My pot is getting cold! Roaming Sigourney, nicknamed Pot Lady. Hey, mister! My pot is getting cold! You are... who? What are you saying? I'm Sigourney. Sigourney! Sigourney, okay. Now, what is the matter? Can you explain? No time for chatting. I need to hurry. My pot is getting colder. Oh, you're useless. Zack, we've met all sorts today, but really, she takes the cake. Amazing. Voisi, eikö Sigourneylle pysty tekemään sivutehtäviä? Sillä on joku questline juttuja kanssa. Agent Morgan, I'd like to let everyone go home now. Let's go outside. Let's go outside. Tuli muuten vähän pitkä jakso tästä, mutta vetää vielä tää dineri tähän loppuun ja sit musta tuntuu, että back in the hole. Iki-ihana Sigourney. Toinen kenkä hukassa. Pata mukaan. Siis jos siellä olisi ollut aromipesä, niin ei olisi mitään hätää. Musta tuntuu, että se ruoka olisi ollut vieläkin lämpimän. Mut joo, ihan värikäs kylä tää kyllä ei siinä. Aina pitää olla se kylähullu taas. Sveri ei ole kuullutkaan, että ei. Sattu vaan olemaan samantyyppinen. Meillä on kohta niinku 10 000 rahaa. Samantyyppinen sarja olemassa, mitä hänen videopelinsä. Joskus käy näin.
Niin, York piilottaa omat psykoosinsa kuitenkin tällaisella radiopuhelulla, niin sanotusti. Well then, Agent York, do you have any plans for this evening? I was going to head back to the hotel and go over my notes. Tämä on tää loppu. I need to contact HQ and give a progress report. Tää loppu ja sitten okay, and let's call it a day here. Sounds good. Contact my office when you finish your report. We'll pick you up tomorrow morning. Diane, the owner of the art gallery, should be back soon. All right then, let's do that. Beak, kaivan kurkka. Hold on, Agent York. We're going out to eat at Nick's Diner. Would you like to come with us? The diner? Kyllähän nyt mennään, kun Emilia kysyy sujaa. Thomas is a great cook, but Nick is the real deal. No visit to Greenvale is complete without eating at the A&G. A very appealing proposition. Evelle, hei, tsemiin sinne. Kiva, kun pääsit töistä. Okei, hyvää yötä. Kiva ajalla, jatko. Hyvä viikko. After eating dinner. Or go directly back to the hotel. You decide, Zach. Kyllä me mennään. Let's eat with them. Mm-hmm. Vähän se päästään tietysti bondaama. Siis kyllä aina vähän pitää napsutella tämän rytmin tahtiin, kun niin kävelee tuolla ympäriinsä. I've been sheriff here for a long time now, and this is the worst murder I've ever seen. Our town is a little odd in some ways, but it's usually a peaceful place. We had our fair share of cases, but just the regular stuff. Toki Georgian burgeri on kyllähän täydellinen. High school kids shoplifting from the milk barn, maybe. Onko se taas perjantai 13? No, fighting, fueled on liquor. Nothing more than that. Korona-aikana ravinteli, hei. Agent York, what kind of cases have you dealt with? Ollaan eri pöydissä kuitenkin tällä. Not much different from those you've just mentioned. The case I was on until last month, well, the guy killed 7 girls in a 3-month period. He sawed their heads off from the neck and took them back to his house. He cleaned the skulls up and used them as utensils in his daily life, to eat from or as a urine cup. He hated women. That was his way of dealing with it. He'd fill skulls with ice, cola, and rum, then he'd down it in one gulp. For him, that was a holy ritual. The question of his mental state was the pivotal point in the court case. Oh, man. Here he was insane. 100%. Drinking from the skulls. Well, that is one thing, but... But those he had used to relieve himself, he would then just use them to drink from, too. Yeah, that was too much for me. It's just not sanitary. Not sanitary. That's probably not the problem for most of us. What else? Yeah, the bucket's fine. An ingenious law school student raped over 800 victims. That was a nasty one. Oh, thank God. You, Agent York. Now, let's talk about something else. You don't want to hear anymore? That's a shame, isn't it, Zach? I was just about to get to the good part, too. It sounds like you live in a totally different world. I mean, you're like an elite agent who just jumped out from a movie or something. In your eyes, we must look like we're just playing cops and robbers. Ugh, I give up. I can't compete with you. Don't say that, Emily. The cases you have solved are all full-fledged crimes. A crime is a crime. Size doesn't matter. Me. I'm back. There is no big and small. Crimes always have a criminal and a victim. No victim will ever welcome a crime, no matter what its size. So, fundamentally, there is no difference in size. Well said, Agent Morgan. We work day and night to preserve peace and order in this town. You understand that, right? Of course. But still, I don't view shoplifting and Anna's murder as the same level of crime. Me neither. I never even dreamt that such a thing could ever even happen in this town. I keep on expecting to see Anna,
Here in this diner, waiting on tables. Excuse us, Agent Morgan. We should have made dinner a more uplifting experience. Let's call it a night. Okay. Good night. Voi vaan lähteä tuosta mitään lohduttamatta tai mitä. Siis niinku tääkin kohtaus vaan niinku ynnää tämän, mikä tää peli on silleen niinku, siis nää tunteet vaan niinku ihan järkyttävää vuoristorataa, mitä kaikkea tässä niinku tapahtuu samanaikaisesti. Joo, mä uskon, että nyt on sen verran pitkä jakso, että mä käyn tuolla soittamassa puhelun ja sit mä varmasti lopetan. Pitäisikö mä mennä sinne hotellille? Musta tuntuu, tää on nyt jo tunti 15. Ehkä mennä sinne hotellille. Päästään aloittaa uusi päivä sitten heti kuule tuoreelta. Kyllä mä uskon, mä varmaan tossa olisi jotain muuta ehkä sanonut, kun nousi pöydästä vaan silleen, että I should go. Sillä kun toinen aloittaa vuodattamisen, mutta ei mulla varmaan tuohon mitään oikeet sanoa, jos ollut antaa. Uskon, että me mennään vaan tätä tietä suoraan, tai tuonne oikealle päivän päästään hotellille sieltä. Eli tän... Ei, taitaa olla kiinni asema. Zack, we can take a rest if you're tired. Tähän aikaan, mutta huomenna varmaan joutuu tankkaamaan. Eli siis tässä pelissä huomenna. Valo päälle kans, kun pimeällä ajan. Herranjumala. Raakiville kans kiitoksille mukana, ei muuta kuin oikein hyvää työtä. Mennään hotellille ja kirjoitellaan raporttia. Mennään nukkumaan kanssa. Lopetellaan täältä erään. Pikkasen pidempi jakso tulee, mutta pitkä striimi ollut. 6 tuntia 46 minuuttia. Jännät, me ollaan saatu 3 jaksoa materiaalia. 4 jaksoa materiaalia 7 tunnin striimistä. Mitähän tässä on tapahtunut? Kysynpähän vaan. Eikö meillä pitäisi olla enempi? Enempi jaksoja. Kaverin puolesta kyse. Ei, siis Jorkki ei ole sanonut noin missään nimessä. Siinä kakkosessahan oli vähän sellainen kontroversaali juttu. Mä en itse ihan siihen kohtaan päässyt, mutta ilmeisesti siinä oli niin kuin transsukupuolinen ja Jorkki siitä taisi jotain tavallaan niin kuin jotain huomauttaa. Ja musta tuntuu, että sekään ei ollut tavallaan niin kuin pahalla tehty, mutta käännöskukkaset ja ehkä tavallaan se ulostulo ei ollut sit sellainen hirveän niin kuin sopiva. Ja se päivitettiin, mutta mä en tiedä, onko se vieläkään korjattu ihan täysin silleen. Ja toivottavasti YT tykkää. Toivottavasti tykkää, kun nyt tulee materiaalia. Sitten vaan raportti ja chatti on taas mukana kanssa. Okay, muistetaan kaikki jutut. Let's go back over our progress. Päivällinen oli farsi, ei sen. Hyvä oli päivällinen. First the victim. Anna's death. Okay. She was found hanging from a tree in the forest. She was cut open with a knife from her chest down to her stomach. That was the direct cause of death. The strangulation marks and skull fracture were caused after death. Her tongue was also bit off, and I found something inside her mouth. Niin, samat kautta tosiaan. That was, Zach? Mitä me löydettiin se suusta, tai hänen suustaan? Tämä oppii sanottua se pois. Oliko sillä tikkari, oliko sillä red seed, vai oliko red chip? Sori, tässä on aika, joten joutuu valita. That's right. We found the same red seed in her mouth. According to Emily, joo, siis onpa kiva kun löytyy. Ja tosiaan kiitoksia tilauksesta. Mutta tässä vielä käydään läpi tosiaan, sitten kun saadaan tämä jakso purkitettua. Which means the perpetrator killed Anna under a roof in the lumber mill and then carried her body into the woods after it stopped raining. We found numerous important pieces of evidence at the site of the crime. A total of 4 things. Knee prints in the grass. Mm-hmm. A wood chip with metal dust. Mm-hmm. Photo of a man with a tattoo on his back and... Mä en ymmärrä, miten se valokuva pystyy olemaan siellä. Kuka sen kuva oli ottanut? Se oli korkokenkä. Korko. Se oli sadetakki, käsiraudat, aika hullu. Broken stiletto heel. That's right. A broken stiletto heel.
Jansalle kanssa kiitoksia. Kiitoksia oikein hyvä yö. Eikö me näkyy taas yhtä kylmästä, mitä Yorkki Diner. I should go. Those being the perpetrator who killed Anna and Miss Stiletto Heel. There is also the possibility that a third party carried Anna to the woods. That means we could be dealing with three people. Two or three people. In any case, Miss Stiletto Heel may have vital information. We need to find her next. We didn't use forensic methods, but we're still closing in on the criminal. Have I forgotten anything? Ah, of course. The marks on her hand tell us that Anna was gripping something when she died. Do you remember that, Zack? Se oli joku upside what down piece mark. What do you think she was holding on to? Redwick, a sharp knife, a round object. That's right. A round object. The marks on her hand suggest a peace mark. The man in the photo found in the woods had a tattoo of an upside-down peace mark on his back. These two could well be related. But we don't know for sure. Next, the town folk. A few are worthy of special attention. Carol McLean, the singer and bar owner. She's Thomas's sister. Then there's Nick Cormack, the owner of the diner. Both of them seem to be hiding something. There's Diane, the owner of the art gallery, who's out of town. Then we have problematic, old, rich, and eccentric Harry. Goddamn Harry. Both will be tough to crack. Well, we just have to go one by one. One of the biggest rewards here is the fantastic food. Enjoying food is cultural, yet it's also a bit uncivilized. It's interesting how good food motivates me to work harder during investigations. Oh, and on Emily's back, it was strange to me. Hey, don't take that the wrong way, Zack. I wasn't getting all excited or anything. But it did make me feel strange, nostalgic, and sad almost. It's starting to rain. I think this case may take a while. It will. Ellie! Last time, Ellie! I'll eat later! You'll eat right now, young lady. You need to listen to your mother. Hear the rest of the story. Eat your lunch, then take a nap. Then I'll tell you the rest. But I want to hear it now. There's no need to rush things. You must live your life at the pace that is right for you. Ne on kyllä hirveän näköisiä, nuo Director's Cutin, nuo lisäämät välinäytökset. No ei yhtään sovi tähän pelimaailmaan. Todella outoa. Todella outoa kyllä. Tämä graafinen tyyli niin erilainen. Me ei vissiin päästä ikinä lopettamaan tämän jakson. Tässä oli naurettavan pitkä jakso kyllä. Pistiletto Heels. Kiitos, kun laitat oven kiinni. Who's this man? Who's this man? Sokratekselle kanssa oikein hyvä ilta. Oli Cyberpunk-jakso ihan täys farsi. Ei ollut mun vika. Se oli CD-projektin vika. Uskaltaisin sanoa näin. Oli se vähän munkin vika ehkä. Tunti 24. Kyllä alle 1,5 tuntia. Save. Jees. Päästäänkö me sit lopettaa? Perseen saatanan lapset, perkele. Are you thirsty? No vähän kyllä, kieltämättä. Tässä kohta 7 you tuntia puhunut. Very thirsty. No joo,
on jano kyllä. You only take milk with your coffee. No, en, joo, toki maitua. Coffee with milk. That's all. Joo, en laita muuta kyllä. Se riittää ihan. Oho. Who are you? My name is Becky. Becky Ames, Anna's friend. What are you doing here? My name is Becky. Anna's friend? My name is Becky. After your throat is quenched, you must do what you must do. Take a sip of coffee and go. Siitä herkku kahvit vaan. Sen nimi oli Becky, jos ette tiedä. Mitä tuolta ovesta löytyy? Se selviää ensi kerralla. Hei, nyt lopetellaan tähän älyttömän pitkä jakso. Episode 2 part 1, Muses Gallery. Se on se juttu. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Mun nimi oli Merkur, tämä oli Palanen. Deadly Premonition, ja tämän parin tullaan palaamaan tuota pika uudemman kerran. Ei muuta kuin oikein loistavat jatkot juuri sinulle siellä. Sinä upea, kaunis yksilö. Komeakin. Nähdään tulevissa jaksossa. Meikäläisen puolesta, moi moi! Moi. Oh.